No nyt on viime aikoina ollut aika paljon kirjoituksia susta, koska on meneillään iso oikeuskäsittely, taistelu sun entistä työnantajaa vastaan. Puhuit just tuosta, että sori, miten... muuten mun entinen työnantaja taistelee mua vastaan, mä en taistele häntä vastaan. Miten se kirjoittelu on vaikuttanut suhun nyt? Miten sä voit tällä hetkellä, joskus puhuit siitä, että sä haluat tietyllä tavalla suojella myöskin sun 6-vuotiaista poikaa siltä, että mitä mahdollisesti muut ihmiset kirjoittaa tai sanoo? Tämä on ollut niin varmaan pahinta, mitä niin kuin ikinä on tapahtunut mulle. Et jos ei puhuta jonkun oikeasti läheisen ihmisen menettämisestä, niin kyllähän tämä alkaa olla siinä kategoriassa. Ei suinkaan sen takia, että korvausvaatimukset hipoo miljoonaa. Ei suinkaan sen takia, että se tapa kaikki, miten tätä on hoidettu, on niin kuin liian Amerikkaa, liian dramatisoitua ja liian röyhkeätä. Ei se, vaan se pelko siitä, että keskeneräisiä asioita repostellaan. Ja sitten niitä repostellaan sillä tavalla, että se on ihan sama kuin joku vaan sanoo jonkun asian, niin se voidaan kirjoittaa. Ja sen jälkeen sitä voidaan lähteä miettimään. Ja jatkamaan sitä ja kommentoimaan sitä. Ja siitä tulee niin iso lumipallo, että jos et sä oikeasti seuraa tarkkaan ja oo oikeasti kartalla siitä asiasta, niin siitä voi tehdä sellaisia johtopäätöksiä, mitkä voi olla hyvin dramaattisia. Niillä voi olla vaikutus ihmisten mielikuviin ja niillä on varmasti ollut jo. Ja se mun pelko siitä, miten se vaikuttaa mun työntekijöihin. Mun perhe on tämän asian ulkopuolella, koska se nyt on aivan selkeä, että ei mun perhettä kohtaan kukaan voi hyökätä enää millään tavalla. Ei tämä ole semmoinen asia. Mutta se, että puhutaan asioista, kiinteistökuningatar Kaisaliskin asioista sillä tavalla, että ne vois vaikuttaa mun nykyiseen yritystoimintaan, niin se on pelottavaa. Ja kaikista kurjin tässä on se, että näillä kiusantekijöillä ja näillä oikeasti ihmisillä, jotka tän on aloittanut, eli mun entinen työnantaja, jonka sen suuressa katkeruudessa on se pahin asia, mitä hänelle on voinut tapahtua. Mä 5-kertaisesti niiden yrityksen liikevaihdon. Nyt ne on keksinyt syyttää mua siitä, että ne ei pystynyt pitää sitä siellä. Niin niiden tarkoitus on ollut tuhota mun tämänhetkinen liiketoiminta ja mun elämä ja tekeminen. Jos ne onnistuu siinä, niin ne on voittanut. Kävi tässä oikeudenkäynnissä mitä tahansa. Ja se on kauheata. Ja se, että voitetaan tarkoituksena aiheuttaa pahaa. Ja kun on saatu se paha aikaiseksi ja siitä on seurannut pahoja asioita, niin ollaan tyytyväisiä siitä, että toisella menee huonosti. Mutta se, mikä minua kiinnostaa myöskin tietää, on se, että sulla on paljon alaisia, jotka haluaa tehdä duunia. Todellakin. Oletteko te käynyt eri toimipisteissä keskusteluja tämän tietynlaisen kohuoikeudenkäynnin aikana siitä, että miten tulee reagoida, jos ihmiset alkaa kommentoimaan, tai miten tulee reagoida, jos huomaa, että se alkaakin vaikuttaa omaan työhön? Me ollaan puhuttu sillä tavalla tietysti jo ennen oikeudenkäynti alkamista ja sen kestäessä ja sen jälkeenkin, kun prosessi on nyt sitten siellä päätöstä odottamassa, niin ollaan puhuttu siitä, että jos jollain on mitä tahansa kysyttävää tai puhuttavaa, niin me ollaan porukalla tehty sitä, me ollaan kahden kesken, me ollaan pienemmissä ryhmissä, me ollaan koko firma yhdessä, mutta onneksi nyt tilanne on se, että työt jatkuu ihan normaalisti kaikille ihmisille, niin mullakin. Mä oon eilen illalla ollut vielä 7:30 aikaa hyväksyttämässä ostotarjousta ja tänä aamuna hakemassa ihan uutta taloa myyntiin. Tämä normaali työ jatkuu, niin sen takia se olisikin ihan hirveetä, että tuommoinen oikeudenkäynti, joka koskee mun edellistä työnantajaa, että se oikeasti vaikuttaisi mun tämän päivän yrityksen pyörittämiseen. Mitä tekemistä sillä edes on sen kanssa? Ja vielä enemmän, mitä tekemistä sillä on mun 27 työntekijän tekemisen kanssa, mitä mun edellisen työsuhteen aikana on tapahtunut.